Me etsitään nyt täältä niin sanottua kiellettyä kammioa. Tää talohan on aikaisemmin ollut vaivaistalo. Ja tää kielletty kammio on ollut semmonen, minne kaikki pahimmat tapaukset ne on teljetty sinne. Tästä luukusta ja sielut on sitten huutanut tuolta oven. Herranjestas, mitä tää ovi liikkuu? Onks tuo joku? Ja onks tuo joku? Näettekö te menikö sinne joku? Käy vetoa, vaikka sieltä ei oo mitään, siellä ei oo mitään ikkunaa, ei sieltä mitään rakoja mihinkään. Tää raapimisjäljet. Ihmisen tekemiä. Se voima, mikä ne on raapinut, se ei oo ihmisestä. Tähän on kirjoitettu jotain rienaavia merkkejä, sanoja muinaisilla kielillä jostain hulluuden tuolta puoleen. Olen tutkinut näitä asioita aika paljon ja